Kiitos. Yes. Näin päästään mukavasti tällaiseen maagiseen viikkoon, maagista viikkoa lähestymään. Joo. Tässähän kävi aika hauskasti, mun on pakko kyllä kertoa tää story, että miten tää meni. Et Seippo soitti mulle vartti sitten, että tehdäänkö tämä. Mun piti vähän itsekin vähän maadottaa tuolla rummulla, että tässä oli vähän oma lehmäkin ojassa, että on niinku ekaa striimiä tässä näin, mutta hei, kerros vähän, mitä siellä on meininki, mikä on idea? No, idea sellainen, mä tosiaan katselin ensi viikon kuvio, se on niinku huikein jännittävän oloinen ja seuraa mielenkiintoisesti tätä aikaa, melkein niinku dramaattisesti alkanutta planeettojen perääntymisvaihetta. Ja säkin tuossa kerroit, että on tunnelmat pikkusen heitellyt laidasta laitaan. Ei ole ollutkaan ihan niin kuin yksinkertaista pysyä tasapainossa itsensä kanssa. Ja tunnistan ihan sen saman kyllä tosi voimakkaasti, että menee sellaisella jännällä rytmillä. Ja oikeastaan siksi mä halusin ottaa meille tämän kuvion täältä näkyville tuon ensi viikon, että kelaillaan sitä pikkusen yhdessä ja katsotaan. Tuo on mielenkiintoista, kyllä. Mikä meininki täällä oikein on. Joo, pappas, tuosta otetaan tämä ruutu aktiiviseksi, niin päästään tänne. No niin. Nimittäin ollaan kyllä, ollaan aika jännän äärellä. Oikeastaan mä taidankin vaihtaa, otankin tuosta tästä niin toisen värisen kynän käyttöön. Eli edelleenkin me nähdään täällä edelleen nämä perääntyvät planeetat jyllää. Uskomatonta. Ja sitten vielä, että ne on tuossa niin noin kaikki nipussa. Joo. Niin on kaikki vähän niin kuin siellä melkein niin kuin Uranusta lukuun ottamatta justiin tuon ihmissuhteiden akselin tuolla yöpuolella tavallaan. Joo, no sillä nyt ei oikeastaan merkitystä, kun tämä ei ole kenenkään syntymäkartta. Niin aivan, mutta tuollain. Mä otin tämän vaan randomisti 12 ja täällä. Niin, totta, joo, aivan. Tampereella näyttäisi olevan sitten skorpionin nousumerkkinä, mutta meidän oikeastaan tarvii siitä välittää oikeastaan paljon mitään, mutta sitten, että mitä täällä niin kuin oikein tapahtuu, ja aloitetaan vaikka, no itse asiassa ensimmäinen, joka nyt täällä tulee tosiaan hoidettavaksi tai käsiteltäväksi, niin on nytten heti tosiaan maanantaina. Tapahtui itse asiassa 3 ohitusta, mutta niistä ensimmäinen, joka osuu sitten jo ihan tuonne aamupäivään, niin on Venuksen ja Pluton välinen neliö. Joo. Eli tässä tämä on sellainen, joka tuo tähän viikkoon semmoisen aika hyvän värinän ja tunnelman siitä, että mitenkä tämä meidän arvomaailma oikein toimii, ja myöskin siitä, kun täällähän on Vesta mukana. Kyllä. Myöskin siitä, että kuinka me toteutetaan niin kuin meidän omaa sitä, niin kuin voisi sanoa, niin kuin valonkantajan tehtävää, eli omaa semmoista kaikkein syvintä ja pyhintä innostusta yleensä mitä kohtaan tahansa tässä elämässä. Ja kun se on neljässä Plutoon, niin siinä on niin kuin tietynlainen kriisi, että teeks mä nyt silleen, kun mä nyt ihan varmasti haluan, onko tämä mun silmissä ja mun sydämessä kaunista? Oh. Miltä se kuulostaa tuohon noihin sun tunnelmiin verrattuna? Sillä mä täällä kiamurtelen just kun. Ei vitsi, mä tosiaan ja tuossa Seppo soitti, niin mä sitten just kerroin, minkälaisia tunnelmia viikonloppuna on ollut tässä. Niin on ollut, ja ehkä tuossa
niin kuin vähän jo perjantainakin ja tuossa. Niin nyt tota. Mutta että on ollut sillä tavalla, että on ollut aika suora joillekin ihmisille ja välillä tullut ihan semmoinen olo, että, ei, että on niin kuin ilkeä. Mutta kun se, siinä on niin kuin, kun nähnyt sen tavallaan isommasta kuvasta, niin siinä on saattanut olla myös niin kuin hyvin tarpeellinen juttu. Ja totta kai mä voin tutkiskella sitä omaa, niin kuin, että pyydänkin aina joka aamulla, että mä voisin, ainakin viime aikoina, että voisin olla ystävällinen mun lähimmäisille. Niin että tota, tämmöinen on ollut semmoinen teema, että on ollut mutta että ei ole tarkoitus ollut olla ilkeä, mutta että saattanut ihmiset kokea sitten sillä lailla, mutta tota. Joo. Mutta että tämmöisiä niin kuin just tämmöisiä pohdiskoja ja oikeastaan siitä on kyllä sillain kiitollinen itse, että sitten kuitenkin niin kuin pohtii niitä asioita, että tota, ei anna vaan olla sitten, että jos on, tai ehkä päästään myös irti semmoisesta ajatuksesta, että on joo, kuulolla. Joo, ja sä tuut kyllä ihan niin kuin ytimeen tässä, että me ollaan noi tunnelmat, joita sulla on, ja mä luulen, että niitä tällä hetkellä saattaa olla aika monella, niin ne on semmoisia kuitenkin selviä viestejä siitä, että jotenkin niin kuin ajaa itse itseään toimimaan jollain niin kuin itselleen haitallisella tavalla. Että sehän heijastuu kanssaihmisiin. Ja kaikki siihen, mun mielestä tosi paljon siihen, että jos on ollut kiltti, niin sillä tavalla tavallaan antanut itsestään enemmän kuin niin kuin kuuluisi ja enemmän kuin mikä tuntuu hyvältä, niin tällainen Venuksen tulo tähän neliöön Jupiterin kanssa, niin se tekee sitä lopun. Ja se tekee sen aika tehokkaasti ja sitten voi olla, että siinä on niin voimakas sävy sitten siinä omassa ilmaisussa. Että, mutta niin. Se on ihan, mun mielestä se, toi on niin kuin hyvä juttu, että pitää niin kuin oman linjan. Se on nyt koko tällä viikolla tärkeä juttu. Mutta mennään eteenpäin. Täällä nimittäin riittää pohdittavaa. Pohdittavaa yes. Vaikka kuinka paljon, että sitten samaan aikaan tämä Venus ja Vesta, ne tekee täsmälleen samana päivänä kolmioon Jupiterille. Ja mä ajattelin, voi hallelujaa, että miten tällainen kuvio nyt tähän sitten oikein sopeutuu. Niin se tulee silleen, että se on niin kuin noin, että ensin tulee niin kuin toi Venus, Vesta Plutolle ja sitten tulee Venus Jupiter. Kyllä. Jupiterille. Etteikö se kuitenkin, sinähän on silloin, onhan siinä väli sitten. Siinä on muutama tunti välissä. Niin, että se on aika hieno niin kuin tommonen jännä juttu muuten. Joo, voi sanoa, että semmoinen tietynlainen yhteisvaikutus. Ja mä jotenkin itse sanottaisin tämän sillä tavalla, että kun löytää sen oman linjansa, tietysti niin kuin mahdollisimman rauhallisesti ja varsinaisesti kiukuttelematta kenellekään, mutta kuitenkin selkeästi, että se voidaan kokea sellaisena, kun sanoo, että en mä nyt lähdekään saunomaan ja en mä nyt lähdekään sinne, niin joku voi kokea, kun sä oot tähän asti aina vaan mennyt, niin joku voi kokea, että mikä sille nyt on tullut, mutta se on silti tärkeintä vaan se oma tunnelma siitä, että tekee sen koko tällä viikolla selkeästi, niin välittömästi tai ainakin hyvin läheisessä ajankohdassa siihen nähden, että on tehnyt tällaisen itselleen tällaisen palveluksen, niin se toteutuu, se niin kuin sen jälkeen toteutuu jonain tosi kivana, antoisana, upeana tapahtumana itselle, mitä toi kolmio sitten kuvaa. Joo. Eli sitten tulee, aktivoituu tämä Jupiterin tai tuota Venuksen kolmio tuonne Jupiterille. Ja sehän se niinku kuvaa sitä, että okei, kokeilis nyt nauttia tästä elämästä. Mutta tässäkään ei ole vielä kaikki. Mitäs sulla sitten vielä siellä olisi? Älä, no voi hitto. Katsotaas nyt. Tässä mä jotain sieltä. Löydätkö? No, oliko sä? Ehkä nyt löydät, kun mä tänne. Niin, no se on toi Saturnu. Ei vaan Mars.
Niin kuin Mars, tota, mutta Plutolle. Se, ei niin, se oli Plutolle, joo. Eli Plutollakin oli, ajattelussa Venus teki neliö Plutolle, niin silloin silti samana päivänä, eli maanantaina, Mars tekee kolmio Plutolle. Joo. Et voi hallelujaa. Niin samoja asteita ihan. Samassa asteessa tarkkaan. Joo. Et kaikki nämä kuviot, mitä mä olen tähän nyt piirtänyt, niin on tapahtuu niin kuin saman päivän aikana, että ne käynnistää tämän syyskuun toisen viikon. Ja ne kuvaa tätä koko viikkoa, että sen verran hitaasti noi liikkuu. Ja sitten kun mietitään, että mitä se Marsin kolmio Plutolle tarkoittaa, niin se tarkoittaa intensiteettiä. Ja se on maamerkeissä neitsyöstä kauriiseen, eli jotain konkreettisia juttuja tapahtuu, jotka, että kun niissä on se oma motivaatio kohdallaan, niin ne toimii äärimmäisen hyvin, ja ne menee eteenpäin, ja siitä tulee hyvä fiilis. Ja mä kaiken kaikkiaan koen niin, että tämä on semmoinen viikko, kun sitä oman elämän järjestystä ihan oikeasti kannattaa konkreettisesti rakentaa ja luoda eteenpäin. Ja vaan todeta, että mikä siellä nyt sitten ei niin kuin ihan täsmää tällä hetkellä. Ja sitten kun sen kokee ja sen tunnistaa, niin ei näin helppoa voi olla. Niin kuin se, että pistää ne sitten järjestykseen. Miltä se kuulostaa? Kuulostaa kyllä aika tota hyvältä mahdollisuudelta tällainen nyt kun tässä käydään. Joo, kyllä. Niin munkin mielestä. Ja siksi mä oikeastaan halusin tehdä tällaisen pienen setin tähän, että ja mä vielä pikkusen sitä hämmennän tätä, vaikka tämä ei ole enää ihan tarkka, mutta orpia, kun katsotaan, että minkälaisella orpilla sitten Mars tekee oppositioa tuonne Neptunukselle, niin päästään kyllä tosi lähelle pikkukolmioon sitten Pluto-Neptunus-Mars. Ja nyt kun otetaan huomioon, että Neptunus ja Mars on oppositiossa. Oliko se pikkukolmio vai? Joo. Vai mahdollisuuksia? Mahdollisuuksien kolmio, se tulee tänne. Joo. Pluto ja Neptunus on keskenään sekstiilissä ja sitten Neptunus ja Mars on oppositiossa. Niin siitä tulee tämmöinen. Joo. Mahdollisuuksien kolmio, joo. Sori, jos sanoin väärin, mutta kuitenkin mahdollisuuksien kolmio, kyllä. Ja sitten kun tämä tekeminen on hyvällä mallilla, se on niin kuin tähän viikkoon kuuluu, että se menee semmoisella positiivisella ja aika tehokkaalla flowlla, niin samaan aikaan sen tulee olla hyvin intuitiivista. Koska Neptunus on oppositiossa Marsiin, niin siihen ei mahdukaan kovin paljon semmoista etukäteissuunnittelua. Eli aivan. Ikään kuin vähän niin kuin painostaa tai pakottaa siihen, että menee niin kuin vaistojen varassa mahdollisimman paljon. Ja sitä auttaa ilman muuta tuo pallasateene täällä Neptunuksen kaverina, viisauden asteroidi tai viisauden jumalatar, tai miksi ikinä sitä kuvaakaan. Mutta tavallaan niin oikeastaan tämä on se just sitä, että miksei aina olisi niin kuin kuulolla ja toiminnalleen ja sille, siis tässä hetkessä ja joo. Kai suunnitelmallisuutta, mutta jos kun ajattelee vielä sitten noi, mitä sitten ne Uranuksen kuviot tai sellaista tässä ajassa, just että mitä se, niin nämähän on justiin siitä sellaisesta rakenteista. Joo, kyllä. Että täällä on vielä näiden lisäksi vaikuttamassa tietysti Merkuriuksen kolmio Saturnukselle, joka taas on hyvä kuvio niin kuin asioiden selvittämisen ja asioista puhumisen kannalta. Siitä on ollut myös ilmassa. Joo, eli tällaisia juttuja on niin kuin tämän viikon kuvioissa ja mulle kun meillä on kumminkin semmoinen tilanne, että meillä on täällä tällainen
perääntyvien planeettojen tämmöinen kertakaikki armaada. Kyllä. Joka kuvaa sitä, että meidän on tutkittava elämä, meidän on pikkusen katsottava taaksepäin siinä mielessä, että meille selviää, että mitäs oikein on tullut tehtyä, että mä tavallaan niin katson siihen vähän niin siihen peruutuspeiliin ja sinne vähän vilkuilen, että nyt mä oon tehnyt tällaisia ja tällaisia päätöksiä tai mä oon toiminut näin ja näin. Ja nyt on tämä syyskuu, on näin tämän toimin tällaisen itselle vahingollisen toiminnan kannalta, niin semmoinen selkeä aika, että siitä on niin kuin hyvä tehdä nyt loppu. Ja nämä kolmiot täältä tukee kaikkien asioiden selvittämistä. Ne voi olla paljon tai vähän, ne oikeastaan haittaa, mutta selvittäminen on kuitenkin erittäin toimivaa. Ja kun sä puhuit Uranuksesta, niin kato, mikä täällä vielä on tällä viikolla. Niin. Uranuksen kolmio auringolle. Että sitä kekseliäisyyttä, oivalluskykyä riittää kyllä ihan vaikka kuinka paljon, kunhan lähtee tekemään jotain. Tämä on niinku ihan semmoinen hämmästyttä, mä en oikein törmännyt tämmöiseen niin kuin kerta kaikkiaan ilotulitukseen vielä. Ja nyt kuka ikinä tämän videon katselee joko suorana tai sitten huomenna maanantaina planeettauutisten välityksellä, niin semmoinen viesti tästä viikosta Jussille ja mulle ja kaikille muille, että nyt heitetään kaiken maailman masennukset nurkkaan ja lähdetään niin kuin innolla rakentamaan kaikesta, mikä niin kuin alkaa pikkusen kaihertaan tai vääntään tai jotenkin vaikeuttaa sitä omaa olemista, niin lähdetään innolla muuntamaan sitä toiseen suuntaan, että näin hyvää, näin mielettömän vahvaa viikkoa sille oman suunnan tarkistamiselle, niin enpäs usko, että enää ennen vuodenvaihdetta tulee. Huhhuh. Sepi pisti sieltä kyllä kovaa settiä. Kyllä, ehdottomasti siis. Joo. Tässä on kyllä niin paljon niin kuin mahdollisuutta ja siis kun sitten kun todella tietää niin kuin tämä, mitä tässä tapahtuu ja miten niin kuin, kun mä jotenkin niin kuin näen sillain niin kuin näissä ihmissuhteissa tällaisissa siinä kommunikaatiossa sen saman kuvio, mitä niin kuin tapahtuu tuo sitten vähän laajemminkin ja sillain ehkä siellä on suora osa, mutta sitä, että tämä tapahtuu meidän sisämaailmassa ja kaikissa. Joo. Kuvioille. Niin, että jotenkin tuntuu siltä, että tässä on ikään kuin tässä olisi käynnistymässä, jos miettii ihan isommassa mittakaavassa, niin olisi käynnistymässä semmoinen isompi korjausprosessi. Jännästi muuten justi alkaa porakone soimaan tuollaan. Uskomaton. Korjausprosessi. Uskomaton synkronismi täällä kyllä vaikuttaa. Kosmista huumoria. Joo. Mutta hei, sehän oli selvä merkki siitä, että näin on. Ja tehdään jokainen tässä oma osamme. Tämä on semmoinen mahdollisuus pistää sitä omaa elämää niin kuin uudenlaiseen kuosiin. Ja siihen voi osallistua jokainen niin kuin jollakin tavalla. Että jos tosiaan oikein hyvin potkii ja kaikki on aivan loistavalla mallilla, niin ei haittaa yhtään, että silloin voi samalla tavalla kyllä olla tekemässä uusia juttuja ja toteuttamassa uusia oivalluksia. Mutta etenkin, jos on joku asia, joka vaivaa mieltä, niin ei muuta kuin hoitoon. Jes, ja hei, sen verran kuule, täytyy vielä, mainostetaan nyt vielä tässä, kun kerran äänessä ollaan, niin keskiviikon tarot zoomia. Eikö siellä ole suuren arkanan, niin kyllä, jatkuu. Kortit 5
6-8. Joo. Siellä olemme niitä pähkäilemässä. Ja niissä on, ne sopii tähän viikkoon, koska pelkästään se, että niitä tutkii, niin se on niin avartavaa ja antaa niin isoja oivalluksia. Ja ne varmaan justiin nuo 4 korttia, jotka on käsittelyssä, niin antaa huikeita oivalluksia niin kuin tähän viikkoon ja tähän hetkeen, koska ne nyt sieltä sitten tulee. Synkronismihan toimii tässäkin. Niinpä. Ja se YouTube-kanavan osoite löytyy tuolta tästä siis blogin yhteydessä. Ja ne, jotka sitä nyt katselee, niin tietää, missä YouTube löytyy. Meidän ja sinne haku vaan astro.fi, niin. Johan löytyy. Kyllä. Eli semmoinen hieno juttu on kanssa sitten vielä tulossa. Jees. Joo. Tämä oli kyllä huikea homma, Seppo, kyllä. Tämä oli hieno juttu. Kiitos Jussi, että olit paikalla ja suostuit tulemaan. Että ilman muuta. Olisi, niin kuin, mahtava tehdä tämä vielä tälleen. Kyllä. Joo. Ei kai tässä. Pistetäänkö... Ei. Pillit pussiin, että ei tätä nyt suotta sillä lailla, että tuossa on ihan tarpeeksi kyllä aika settiä. Että aika... Joo. Näin me teemme. Okei, moikka. Moikka, hei.